Terve! Kuten jo varmaan jakson otsikosta huomasit, niin tämän viikon Sotahistoria-podin jakso käsittelee saunakulttuurin ja saunan historiaa. Onkin kunnia saada siis tämän kertaisen Sotahistoria-podin jakson yhteistyökumppaniksi globaalissa saunabisneksessä mukana oleva suomalainen saunatarvikkeiden valmistaja Narvi. Narvi on perustettu vuonna 1937 Narvijärven rannalla veljekset Rautavuoren toimesta. Kyllä näin. Narvin tuotteet tunnistaa parhaiten suomalaisesta mökkikulttuurista. Pyöreällä muuripadalla lämmitetään pesuvettä ja kiukaana toimii joko narvilainen tai Suomessa klassikoksi noussut kotaluostokiuas. Harvemmin, mutta sitäkin suuremmin voi päästä aito kiukaan löylyihin. Se onkin Narvin mielestä aidoin muuratun savusauna kiukaan jälkeen maailman paras kiuas. Sillä saunoi muun muassa Kekkonen Tamminiemessä. Ja jokainen Narvin kiuas valmistetaan edelleen suomalaisena käsityönä Narvijärven rannalla Lapin kylässä. Tänä päivänä Narvi on mukana myös globaalissa saunabisneksessä, joka tarkoittaa myös aktiivista tuotekehitystä sähkösaunojen puolella. Etenkin ulkomailla ovat tällä hetkellä höyrysaunat ja wifi-ohjattavat saunat kuumia kuin Jukolan joulusauna konsanaan. Onpa jopa käynyt niin, että Saksan messuilta muuan slovakialainen asiakas vei itse aitokiukaalla varustetun saunan Ukrainaan, missä se on tiettävästi vieläkin lämmittämässä maansa puolustajien lauteita. Siispä, rakas kuulija, menepä kipinkapin hakemaan lisätietoja Narvin tuotteesta osoitteesta www.narvi.fi. Ja nyt jakson pariin. Tervetuloa taas Sotaa ja historiaa -podin pariin. Suomen matalakynnyksisimpään historia-podcastiin. Ja tänään meillä on aiheesta, mitä makoisin, suomalaisuuden ja Suomen kulttuurin ytimessä oleva sauna ja saunan historia. Saunaperinteellähän on Suomessa todella pitkä historia, ja varhaisimmat saunapaikat on ajoitettu jo ennen 1000-lukua ennen ajanlaskun alkua. Tässä onkin sellainen niin raskas aihe, että minulla ja Vikellä ei siihen ihan kompetenssi itsellä riitä, joten meillä on aivan erinomainen vieras. Tervetuloa Heikki K. Lyytinen, saunoista paljon kirjoittanut tietokirjailija. Kiitos. Tulee mielelläni keskustelemaan. Heikki, haluatko vähän avata meille omaa taustaasi saunojen kanssa ja toisaalta, miten sinusta tuli loppujen lopuksi aiheen tietokirjailija? Lähdetään kaukaa, koska olen varhain syntynyt ja itse asiassa syntynyt savutuvassa, joka ei enää toiminut savutupana, mutta siinä oli mustat seinät ja varmaan tämmöinen epigeneettinen savun tuoksu siellä saattoi olla taustalla, ja ensimmäinen 15 vuotta niin ainoa kylpypaikka oli nimenomaan savusauna. Ja mä luulen, että sillä saattaa olla oma taustansa siellä lapsuuden muistoissa, että sieltä ne parhaimmat löylyt sitten lähtivät, mutta maailma vei sieltä maalta sitten ensin oppikouluun, sitten akateemisiin opintoihin, jossa sitten opiskelin muun muassa vanhoja kieliä, käyttäytymistieteitä, kasvustieteitä ja sitten uusia kieliä, germaanista filologiaa ja niin edelleen. Ja ohjauduin sitten siellä vanhojen kielten opinnoissa myöskin roomalaisten kylpylöiden tutkimukseen. Ja siellä oli taas toisenlainen saunakulttuuri. Ja sitten tämä tuoreen vaihe ehkä tietokirjan roolissa nimenomaan teemana saunakulttuurit, niin siinä oli itse asiassa kysymys ihan vaan sattumasta, että yksi kirjailija sanoi, että etkö lähde kirjailijakurssille, vaikka olet useita kirjoja kirjoittanut koulutuksen alalta, sillä voisi kirjoittaa vaikkapa harrastekirjan sitten. Ja sinnehän piti tietysti ilmoittaa sitten teema, mistä kirjoittaa kirjan. Ja sitten ilmoitin, että savusauna teema voisi olla yksi. Ja
sitä edelsi itse asiassa tällainen kirjoituskilpailu, jonka järjesti Sauna-lehti. Ja mä kirjoitin tämmöistä teemasta kuin Simaisiin löylyihin. Ja se voitti sitten tällaisen Sauna-lehden vuosikerran. Ja siitä se lähti se kirjoitushomma sitten eteenpäin. Mutta ajattelin, että en mä pelkästään savusaunasta kirjoita, koska täytyisi ottaa haltuun vähän laajempi näkökulma. Ja kehyskertomukseksi muodostui sitten itse asiassa tämmöinen löylyn maailmahistoria, eli kävin kaikki maailman sauna- ja hikoily- ja kylpykulttuurit sitten läpi. Lukuottamatta ehkä Afrikan ja Australian alkuperäiskansojen hikoilukulttuuria, joista oli erittäin hankala saada tietoa, vaikka otin yhteyksiä myöskin alan tutkijoihin ja joudun seikkailemaan näissä muissakin kulttuureissa hyvin laajasti suurlähetystöjä myöten päästäkseni sinne kunkin kulttuurin tutkijoiden kanssa keskusteluun, koska ei tässä pelkkä kirjallinen lähdeaineisto riittänyt, koska piti olla tiedon etukärjessä ihan, että pystyi asioista kirjoittamaan. Tämä hieman lavea sanainenkin tausta näihin asioihin. Kuulun saunafiileihin. Mulla on itselläni 4 erilaista saunaa ja eräänlainen alkusauna on myöskin olemassa, eli itse rakennettu savusauna, jossa on sitten tietenkin maailman parhaimmat löydyt. No niin, hän ne sanoo. Vau, tämä on vaikuttava saunan kanssa vietetty elämänkaari ja historia. Mutta mennään pikemmiten sitten aiheisiin. Eli kun puhutaan saunoista ja saunakulttuurista, niin missä on saunan alkujuuret? Minkälaisia olivat varhaisemmat saunat ja mistä ne oikein löytyivät ja miten ne toimivat? Ei varmaan ollut ihan samanlainen paikka kuin tällainen sähkölämmitteinen puinen harviakoppi, mitä nykyään taloyhtiöiden kellareista löytyy. Tämä on erittäin vaikea kysymys siinä mielessä, että hyvin monista kulttuureista löytyy tämmöisiä saunatyyppisiä rakennelmia. Niitä löytyy siis japanilaisesta koulukulttuurista erilaisia luolasaunoja. Sitten löytyy intialaisesta kylpykulttuurista saunoja, jotka oli hikoilupaikkoja. Samaten löytyy intiaanien kylpykulttuurista paikkoja ja ihan saunatyyppisiä rakennelmia muun muassa maijojen ja asteekkien kulttuurista. Viimeisimmin löydetty muun muassa Guatemalan Niemimaalta 2500 vuoden takaa. Selkeästi tämmöinen hikoilupaikka. Ja sitten löytyy myöskin Euroopasta, Korsikasta, Portugalista tällaisia hikoilupaikkoja, joihin liittyy tällaisia uskomuksia, että ne ovat myöskin tällaisia uudelleen syntymisen paikkoja. Ehkä tämmöinen mielenkiintoinen, vähän erikoinenkin näkökulma näihin liittyy, että muun muassa Portugalista on löydetty tällainen hikoilupaikka, johon mentiin naisen haarojen välistä. Eli mentiin kohtuun syntymään uudelleen ja se liittyy tavallaan myöskin suomalaiseen tämmöiseen karhukulttuuriin, jossa karhu syntyy uudelleen talviumen jälkeen ja niin edelleen. Tämmöisiä yhtymäkohtia, jotka liittyvät sitten turvalliseen paikkaan kohtuun. Kulttuurista riippumattomasti tällaisia ihmeellisyyksiä sieltä löytyy. Itse tutkin myöskin Mesopotamian kylpykulttuuria ja siellä erityisesti tämä kylpeminen ja pyhyys oli yksi hyvin, hyvin keskeinen tekijä. Puhtaus ja pyhyys kuuluivat yhteen. Puhtaana oli lähempänä jumaluutta ja jumalia ja haltioita ja sama ajattelutapa liittyy oikeastaan suomalaisenkin kulttuuriin. Eli en pysty vastaamaan täsmällisesti, koska niin monissa paikoissa on hyvin varhaisessa vaiheessa ollut tällaisia hikoilu- ja kylpypaikkoja Pohjolassa, mutta myöskin lämpimän ilmanalan maissa ja alkuperäiskansojen keskuudessa.
No pystyn antamaan kuitenkin jonkinnäköistä pientä, niin kuin ainakin pientä arviota siitä, että mistä ovat jotkut vanhimmat löydökset. No tietysti jos katsotaan sitten tällaisia puhtaasti ajallisia ulottuvuuksia, niin kyllähän meiltä löytyy tietenkin tuota Pohjolasta viikinkiajan saunoja, sitten löytyy Venäjältä, mutta ne ovat sitten taas itse asiassa nuorempaa vaihetta, mikä nyt sitten ajankohdaksi otetaan, jos puhutaan tällaisista, voisiko sanoa kivikasasaunoista, joista tulee tämä termi saunakin alkuaan, niin silloin puhutaan kivikauden aikaisista esiintymistä ja silloin mennään tuonne 3500 vuoden taakse. Wow. Sitten jos ajatellaan tällaisia muinaissaunoja, jotka olivat itse asiassa tämmöisiä kotatyyppisiä, niin sitten on mentävä vieläkin kauemmaksi, jos ajatellaan ihan, sitten tullaan jo mielikuvitusalueelle hypoteettisiin spekulatiivisiin vaiheisiin, jossa sitten ne oli tämmöisiä palvontakohteita, uhripaikkoja, tietysti lämmittelypaikkoja samalla, niin sitten heitetään jo tuonne 7000 vuoden taakse, jolloin siis esimerkiksi maanviljelys alkoi vakiintua vaikkapa Suomessa esimerkiksi, koska täältä on 5000 vuotta ennen ajalaskun alkua löydetty muun muassa tattarin siemeniä, jotka kertoo siitä, että oli siirrytty jo tuota keräilyjä metsästä ja taloudesta vähän sivistyneempään perustarpeiden yhteiskunnalliseen muotoon. Okei. Eli todella, todella pitkästä perinteestä on kyse. Mikä on sitten ollut alkusaunojen tarkoitus yhteiskunnassa ja yhteisössä? Puhuit jo vähän tuosta pyhyyden ulottuvuudesta ja sen rituaalisista muodoista, mutta onko näillä ollut myös joku niin kuin ihan, sanotaanko, fysiologinen tai lääketieteellinen tarkoitus? Kyllähän näissä monissa äsken mainitussa kulttuurissa on kyllä tämä hikoilun ja lämmön parantava vaikutus esille. Jos ajatellaan suomalaisia olosuhteita, niin koko tämä Kalevalan tarinoiden joukkohan loitsuineen ja yrtti- ja lääkehoitoineen liittyy tähän terveyden näkökulmaan, mutta samalla siihen on liittynyt myöskin pyhyyden näkökulma. Eli muun muassa nämä perinteiset saunathan oli paikkoja, joissa myöskin synnyttiin. Ne oli myöskin kuoleman paikkoja. Ja vesi näytteli siinä eräänlaista rajatilaa, jossa pyhää ja arki ja fantasia ja todellisuus. Ja sitten jos ajatellaan vielä kauempaa tämmöisiä myyttejä, mikä merkitys on ollut vedellä, veden paisumuksella. Sitä on seurannut yleensä uusi ja terve niin kuin ihmiskunnan kannalta. Jos ajatellaan, että miksi todettakoon, että maailmasta löydetään noin 500 vedenpaisumusmyyttiä. Ja niiden idea on aina se, että ne katkaisevat jollakin tavalla ihmisen turmeltuneisuuden. Siis tämmöisen epäpuhtauden ja saastaisuuden, likaisuuden ja sitä seuraa sitten puhtaus ja pyhyys. Ja tämä on ollut myöskin saunakulttuurissa yksi tällainen leimallinen piirre. Se on tämmöinen raja veden läpi tai vedessä synnytään uudelleen esimerkiksi. Se näkyy myöskin tällaisessa käsityksessä, että vesi on sielujen asuinpaikka. Että esimerkiksi tällainen sana kuin sielu ja sjel ja sjö, järvi ja vesi ovat itse asiassa sukulaisia. Kertoo tästä veden pyhyyden olemuksesta, mutta myöskin tämmöisestä rajatilaolemuksesta, että peseytymällä, puhdistamalla tullaan siis tavallaan niin kuin uuteen maailmaan, synnytään uudelleen. Tämä on sitä myyttistä ja mytologista ja mystistä puolta tässä asiassa. Mielenkiintoista. Kyllähän jos sitä asiaa miettii siltä kantilta, että saunassa ja kiukaalle vettä löylyksi heitettäessä,
yhdistyy monta sellaista aika väkevää elementtiä. Siinä on niin kuin kiuaskivissä maa ja kiukaan lämmityksessä tuli ja siinä vedessä sitten vesi, tai löylyvedessä se vesi, joka muuttaa muotoa joksikin parantavaksi höyryksi, niin ei vaadi kovin paljon mielikuvitusta, että ymmärtää siinä olevan niin kuin tällaisia varsin maukkaita aineksia hengellisille myyteille. Niin, ja sitten mun mielestä tässä myös nähdään ehkä se osaltaan, että kuitenkin antiikin tai vielä niin kuin esiantiikkillisissa kulttuureissa etenkin, niin terveyshän on nähty paljon holistisemmin kuin mitä se ehkä nykyään nähdään. Että sehän on ollut henkisen ja fyysisen risteyskohdassa. Henget ovat vaikuttaneet olennaisena osana terveyteen. Kyllä jos ajattelee näitä Hippokrateen ja Asklepiaden oppeja, jotka vaikuttivat muun muassa Rooman kylpylaitosten syntyyn, niin siinä on nimenomaan tämmöinen kokonaisvaltainen lääketieteellinen teoria. Eihän meillä nyt ole sellaista kokonaisvaltaista teoriaa. Se oli niin sanottu humoraalioppi, jossa muun muassa oli kysymys niin kuin nesteiden virtaamisesta huokoisten putkistojen läpi ja niin edelleen. Ja niissä piti valita tämmöinen tasapaino, jotta terveys säilyi. Ne oli hyvin spekulatiivisia tietenkin tämmöisenä lähtökohtina, mutta niitä sitten käytettiin hyväksi muun muassa sitten perusteluna roomalaisten termien hyvin laaja-alaiseen perustamiseen, jotka ulottuivat koko Rooman imperiumin alueelle. Että termit ja viini olivat ne, jotka kulkivat sitten läpi Euroopan tämmöisenä roomalaisen kulttuurin tuotteina. Muun muassa tämä spa, joka käytetään tämmöisenä kylpykulttuurisanana, niin se on täältä Belgian Spadana nimistä paikasta, jossa oli roomalainen kylpyläkaupunki. Joo. Eikö tämä englannin kielen bath-sanahan tulee, taitaa olla myös samanlainen merkitys. Tulee Englannin bath-kaupungista, jossa oli myös tämä roomalaisten rakentama kylpylä. Joo, niin oli. Englannissa on edelleen ja siellä sillä on hyvin suuri merkitys edelleenkin. Eli tämä puhtauden pyhyys näkyy muun muassa tämmöisissä eräissä esoteerisissa ryhmissä, joita sillä toimii tällä hetkellä, niin siellä harrastetaan ennen näitä esoteerisia rituaaleja, tällaisia kylpyrituaaleja. On siis säilytetty edelleen siellä, ehkä sen historiallisen taustan vuoksi. Mm-hmm. No nyt kun nämä roomalaiset kylpylät on jo mainittu, niin voidaanko sanoa, että roomalaiset kylpylät laskettaisiin saunapaikoiksi? Olivatko roomalaiset kylpylät siis samanlaisia paikkoja kuin nämä pyhät hikoilupaikat, joista saunoiksi olemme tässä jo aikaisemmin kutsuneet? Oliko niissä jotain samaa, jotain erilaista? Tämä on hyvin mielenkiintoinen kysymys. Kieltä harrastavalle ja puolikielitieteilijälle. Nimittäin sauna tietysti, kun ajatellaan sen määritelmää, mikä sauna on, sehän muun muassa kansainvälisessä Aachenin kongressissa 1919 määriteltiin tietyllä tavalla, jossa siis saunassa pitää olla kiuas, siis lämmön lähde. Sitten sillä täytyy olla tietty lämpötila. Sitten sillä täytyy olla tämmöiset kerrokselliset lauteet ja niin edelleen. Että jos määritelmäksi asetetaan tällaiset asiat, mitkä sitten myöhemmin on eri kulttuurien tämmöisenä yhteisenä määritelmänä hyväksytty, niin sitten täytyy todeta, että kaikkia sellaisia vaatimuksia esimerkiksi roomalaiset kylpylät eivät täyttäneet. Mutta jos ajatellaan näitä kylpymuotoja, jotka siellä olivat olemassa, eli sudatorium, jossa siis lämpötila kohosi sinne 70-80 asteeseen. Se oli huone. Siellä ei ollut kiuasta, mutta siellä oli hypokaustinen lämmitys, eli siellä oli tämmöiset putkistot, jotka kiesivät lattiassa ja mahdollisesti seinässä, ja ne lämmitettiin erillisessä uunissa sitten, jonne se lämmin ilma virtasi. Eli
jos se määritelmä olisi sellainen, että se on lämpöhuone, riippumatta siitä, mistä se lämpö otetaan, niin eri kulttuureista löytyy erittäin paljon vastaavanlaisia rakennelmia. Esimerkiksi tämmöinen kuin sanskritinkielinen sana aikoinaan, se oli lämpöhuone. Sama oli sumerin kielessä tietty sana, jotka löytyy mun kirjasta, nämä erilaiset sanat. Niin jos siinä lähtökohdaksi otetaan, että se on huone, jota lämmitetään ja jossa hikoillaan, ja jos sille annetaan saunamääritelmä, niin sitten voidaan sanoa, että kyllä ne rinnastuu nämä paikat siis ilman muuta saunaksi. Jos ajatellaan esimerkiksi stupa-sanaa, joka Saksassa siellä kantagermaanisissa muodoissa, niin käytettiin saunasanan merkityksenä, niin se tulee muinaista saksalaista sanaa stiopan, joka tarkoittaa siis hikoilua. Eli sieltä löytyy kuitenkin ne peruselementit, lämmittäminen, esimerkiksi etuv, ranskan saunasana, se tulee itse asiassa vulgaarilatinasta extufare, lämmittää. Ja stove, englannin kiuassana, tulee tästä samasta kannasta. Se on lämmön lähde, jota käytetään sitten tällaisessa kylpyhuoneessa. Eli tämä avaa niin kuin tätä asiaa niin kuin laajemmin, että kysymys on kuitenkin sellaisesta paikasta, jossa lämpö on säteilyvaikutuksena lähteenä. Sitä lämmitetään tietyllä tavalla, siinä hikoillaan. Ja sitten siinä on vielä monta kertaa niin kuin roomalaisessa kulttuurissa frigidarium oli oma paikkansa, jossa sitten vilvoiteltiin. Ja siellä oli vielä moniasteisia huoneita, oli näitä 4-50 asteisia, niin kuin tepidarium, kaldarium ja niin edelleen, jossa oli erilaiset lämpöasteet. Ja itse asiassa voitaisiin ajatella, että sieltä löytyy semmoinenkin saunatyyppi, joka on lähellä savusaunaa, siis lämpötilaltaan ja jopa lämmitystavaltaan. Puhuttiin, esimerkiksi roomalaiset filosofit puhuvat siitä, että tämä pieni hämärä sauna oli oikea sauna, ja sitten termeissä mentiin jo tämmöisiin luksusrakennelmiin, jotka eivät vastanneet sitä roomalaistakaan perusideaa. Aika mielenkiintoinen yhtymäkohta, koska mä voisin olla havaitsevinani vähän yhtymäkohta tai niin kuin samankaltaista keskustelun partta nykyajassamme, että aika moni suomalainen varmasti on sitä mieltä, että se hämärä ja puulämmitteinen savusauna on se oikea sauna, ja siitä kun lähdetään mitä kauemmas mennään kohti jotain tällaista lasista infrapunakoppia, niin sitä vähemmän sitä pidetään sitten aitona saunana, vaikka se ajaa tietysti sitä samaa funktiota, että siellä hikoillaan ja se liittyy puhdistumiseen ja se on kuuma ja hämärä paikka. Roomalaisella tapana sanoa, että lämpö viihtyy hämärässä. Okei, joo. Sehän sopii hyvin savusaunakin. Niin, totta. Olemme nyt keskustelleet saunan historiasta ja näistä muinaisista saunoista ja todenneet, että tällainen vastaava instituutio kuin mitä saunaksi kutsumme, niin on tunnettu jo hyvin pitkään monella eri mantereella vähän erilaisissa muodoissaan, mutta jos nyt keskitytään sitten ihan suomalaiseen saunaan ja sen historiaan. Mitä me tiedämme sitten niin kuin Suomen alueen saunahistoriasta ja mitkä ovat ensimmäisiä merkkejä siitä? No tässä mennään tietysti tämmöisiin oletuksenvaraisiin asioihin, koska siis suomalainen sauna on ollut siinä mielessä ekologinen, että luonto on hoitanut sen niin perusteellisesti, että näyttöä ei kovinkaan paljon ole, koska on kysymys ollut puurakenteisista tai sitten sellaisista materiaalista, joka tapauksessa, joissa siis luonnon kiertokulku hoitaa sen asian niin perusteellisesti, että ei mitkään uusimmatkaan mittaukset tuota todellisia tuloksia. Mutta jos käytetään sitten monien kulttuurien antamaa tietoa hyväksi, niin voidaan kuitenkin jotakin päätellä sitten siitä, että minkälainen se
suomalainen alkusauna tai muinaissauna on ollut. Ja siinä voisi lähteä tietysti aivan uusimmasta kielitieteenkin antamasta tiedosta, että tällaisesta muinaissaunan alkujuuresta käytettiin nimitystä stakna, joka tarkoittaa siis kivikasaa, kiviröykkiötä. Ja itse asiassa tällaisen saunan lähtökohtana on ollut kuuma kivikasa, joka on ollut maakuopassa. Eli kyseessä on ollut kuoppakiuas, joka on ollut siis säteilylämmön lähde. Ja sitä on lämmitetty joko niin, että tuli on palannut siinä päällä, tai sitten se on ladottu niin, että se, sinne on pystytty laittamaan tuli alle, ja savu ja osittain tuli on kulkenut sitten kivien läpi. Tai sitten niin, että siinä on ollut niin sanottu irtokiuas, eli että kivet on lämmitetty nuotiossa ja siirretty sen jälkeen siihen maakuoppaan, ja sitten siinä on käytetty tällaista riukurakennelmaa kehikkona, joka on sitten joko katettu taljoilla tai osittain turpeilla. Ja silloin siitä on tullut hyvin tämmöinen ilmava hikoilupaikka, jossa ei ainakaan ilman laatuongelmia ole ollut, koska siinä on toiminut poistoilma hyvin tehokkaasti ja varmaan se raitisilmakin hyvin, hyvin tehokkaasti, mutta tuskin siinä viipyileviä löylyjä on saatu, koska harakoillehan siinä tietenkin se lämpö menee. Mut tosiaan kuoppakiuastyyppinen saunarakennelma on ollut varmaan ollut se kivikauden aikainen varhaisin saunamuoto Suomessa, ja näyttöä siitä on sitten myöskin slaavilaisten kansojen alueelta, että on hyvin ilmeinen, että kun slaavilaiset kansat ja suomalaiset ukrainalaiset kansat ovat olleet tekemissä toisessa kanssa, niin hyvin yhtäläisiä ne ensimmäiset saunarakennelmat varmaan ovat olleet. Toivatko ne kansat, jotka idästä ja mahdollisesti etelästä tulivat, niin toivatko ne mukanaan, niin on todennäköistä, että se taito oli silloin jo olemassa. Silloin se vie aika kauaksikin tällaisen kuoppakiukaan tai maakuoppasaunan, joka oli Suomeen tullut. No niin, eli täällä Suomen järvien alueella ei välttämättä ole keksitty saunaa, vaan se on näitä vaeltavien heimojen perimätiedossa liikkunut asia jo aikaisemmin. No tämä on hyvin ilmeistä, mutta mitään varmuutta ei näistä varmaan voi saavuttaa edes. No, mitenkäs sitten täällä Suomen niemellä, kun ihmiset on asettunut vihdoinkin aloilleen ja maanviljely on vakiintunut, niin miten tämä on sitten vaikuttanut saunomiseen? No kyllä se on johtanut silloin varmaankin siihen, että ei ole enää missään tapauksessa tyydytty sen tyyppisiin muinaissaunan perusrakenteisiin, vaan se on jo edellyttänyt myöskin sitä, että sauna rakennetaan jo laadukkaammin, ja se on johtanut siihen, että varmaan tällainen varsinainen maasauna, joka on johonkin joen törmään tai rinteeseen rakennettu, on ollut se seuraava vaihe. Ja se on merkinnyt jo sitten selvästi tämmöistä kiinteämpää saunomista ja sen säännöllistymistä osaksi sitä kulttuuria, jossa on eletty. Ja siinä on jo enemmän asetut tietysti paikoilleen, ja uskoisin näin, että se on ollut siinä vaiheessa jo varmaan tämmöinen enemmän monitoimipaikkakin, jossa on monia asioita hoidettu lämmön ja tulen vaikutuksesta kuin niissä aikaisemmissa enemmän nuotiopohjaisissa rakennelmissa. No, mitenkäs sitten tämmöinen niin kuin hirsirakennus saunana, se on kuitenkin varmaan kaikille kaikista semmoinen tutuin saunatyyppi. Tiedetäänkö, että milloin tämmöinen on yleistynyt? No kyllä mä luulen, että silloin ollaan tuossa ajanlaskumme alkupuolella, siis tämmöinen salvosrakentaminen, joka on idästä peräisin, niin
että silloin ollaan jo itse asiassa meillä rautakaudella, tai siis pronssikauden rautakauden siirtymävaiheessa, että ei siitäkään kovin tarkkoja tietoja ole, koska siis hyvin vähän on jälkiä jäänyt, että minä kirjassani mainitsin vaan muun muassa tämmöisistä savipalasista, jotka ovat toimineet hirsien eristeenä, niin on jäänyt sitten muun muassa Karjalan kannakselta ja Karjalan alueelta ylipäätänsä, että, ja Laatokan rannoilta, että siinäkin ne ajat ovat varsin ilmavia, että ehkä 500 jälkeen ajanlaskun, niin saattaa olla just jo tilanne sellainen, että oli tämmöisiä pysyvämpiä rakennelmia. Joo. Mm. Tässä kun tehtiin vähän taustatutkimusta tätä jaksoa varten, niin mä törmäsin itse tämmöiseen vuosilukuun, kun noin vuonna 1000 olisi kiovalaiset kronikoitsijat jo kirjoittanut täällä Laatokan ympäristössä elävistä ihmisistä, jotka käyttivät tämmöistä hyvin paljon nykyistä savusaunaa muistuttavaa systeemiä, missä on ollut kiviröykkiö kiuas. No Nestorin kronikassahan on siitä maininta kyllä. Siis sehän ei kerro, siis silloin kun puhutaan kuitenkin 1000-luvusta, että se ei kerro siitä, että milloin sitä on ollut, koska tämä kirjoittajahan se oli noin 1000 tai 900 ja niin edelleen, että silloin se on ollut jos ihan selkeästi tämmöinen hirsirakenteinen sauna, savusaunatyyppinen, että se on tämmöinen kantasauna, voisi puhua tämmöisestä savusaunan kantasaunasta. Jos tarkoitat nimenomaan sitä, mistä minäkin puhun kirjassani, että se on niin kuin ensimmäinen selkeä tämmöisestä saunomistavastakin. Joo, kyllä vain, kyllä vain. Ibn Rushdhan kirjoittaa myöskin arabialainen kirja, matkakirjailija vähän vastaavallaista tilanteesta. Asettuu samoihin aikoihin ja on ajateltu, että ne olisi ollut mordvalaisten piirissä olevia saunoja. Aivan vastaavallaisia, mistä itse mainitsit. No miten tämä saunakulttuuri nyt sitten Euroopassa, niin onko se kokenut omia nousuja laskukausiaan? Jos mietitään, että siellä antiikin Roomassa nämä kylpylät ja omat saunapaikkansa siellä oli aikanaan tosi valtavia valtiollisia laitoksia, jossa silloin puhuttiin politiikkaa ja tehtiin bisnestä ja vietettiin aikaa. Ja sitten keskiajalle tullessa niin kirkko alkoi yhdistämään siihen useimmiten haureutta ja kirkon isät alkoivat karsia tätä perinnettä ihan aktiivisesti siitä 500-luvulta lähtien, että onko saunalla ollut tai saunakulttuurilla ollut sellaisia alennusjaksoja, jossa se sen puhdistuksen merkitys on muuttunut ehkä sitten enemmän niin kuin tällaista tauteja tai muutakin paheutta levittäviksi paikoiksi? Kyllähän keskiajan saunakulttuurissa on hyvin synkkiä vaiheita, vaikka ehkä se perustarkoitus oli hyvä, jossa oli kansanterveydellisiä merkityksiä ylipäätänsä saunakulttuurin leviämisessä, mutta kyllä siinä on käynyt Euroopassa samalla tavalla kuin kävi aikoinaan Rooman termeille, eli niistä tuli, puhutaan niin sanotusta lihankatedraaleista Rooman termien kohdalla, mutta sama kehitys tapahtui kyllä myöskin Euroopassa, voisi sanoa, että koko Euroopan alueella. Eli kyllä niistä ylikehollisia tuli näistä saunomisprosesseista kaikkinensa. Ja kyllä siinä sitten moraalinvartijat alkoivat puuttua siihen, mutta tämähän oli sillä tavalla erikoinen asia, että siellä oli pukki kyllä Kaalimaan vartijana, koska piispat ja kirkon isät alastuminen olivat tuntemattomia siellä saunakulttuurissa ja harjoittivat aivan samanlaisia tekoja kuin muutkin. Ja esimerkiksi luostarilaitos, joka oli itse asiassa saunalaitos jo sinällään, niin siellä oli saunoja ja kylpylöitä. Eli kun meillä oli tämmöinen hyvin lainsäädäntöohjattu saunalaitosjärjestelmä, se toimi toisaalta yksityisin voimin ja toisaalta sitten luostareiden ylläpitämänä, niin niistähän kehittyy tämmöisiä niin kuin Panem et Kirkenses-tyyppisiä laitoksia,
jossa huvittelu meni äärimmilleen ja ne olivat toisaalta ihan selkeästi myöskin tämmöisiä ilotalokombinaatioita. Ja siihen tietysti kiinnitettiin uskon pussin aikana sitten huomiota erityisesti. Ja sitten tietysti nämä, mitä mainitsit tästä, näistä silloista pandemioista, jotka sitten niin terveelliset syyt osaltaan vaikuttivat siihen, että saunakulttuuri rapistui kaikkinensa. Että voidaan koota ehkä tämmöisiä tekijöitä kuin esimerkiksi moraaliset syyt, terveelliset syyt ja sitten yksinkertaisesti energia alkoi hävitä. Siis nämähän vaati valtavasti puutavaraa nämä isot saunalaitokset, joita oli jokaisessa kaupungissa ja maaseudulla. Ja sitten siinä alkoi tulla tämmöisiä jonkinlaisia puhtauden korvikkeita, hajusteiden käyttö, hikieenä haisut käytettiin hajusteita, sekin vaikutti siihen. Sitten tuli liinavaatteiden käyttö ja sitten lääkäri ja ammattikunta alkoi muuttua itsessä koko saunalaitosta vastaan, kun aikaisemmin nimenomaan lääkäri ja ammattikunta oli huolehtunut siitä, että saunat leviävät, ne ovat tämmöisiä kansanterveellisiä laitoksia, niin nyt tämä ammattikunta alkoi kiistääkin tämän perusidean. Ja näin siinä mentiin sitten lähes 200 vuotta tämmöistä saunan lamakautta 1600-luvun, 1700-luvun vaihteeseen, niin Keski-Euroopastahan näitä saunoja sitten katosi radikaalisella tavalla ja osa sitten säilyi tuolla Alppien rinteillä ja maaseudulla, mutta keski-eurooppalainen sauna käynnisti katsoen turmeltui. Voi. No, kaikissa asioissa ovat ylä- ja alamäkeensä. Eikö tämä 1600-1700-luku ollut siinäkin mielessä mielenkiintoista aikaa, että silloin jo Suomen niemeä alettiin ikään kuin varhaisbrändäämään saunamaaksi. Että siltä ajalta me tunnetaan tällaisten eurooppalaisten tutkimusmatkailijoiden kertomuksia suomalaisista saunomistavoista. Joo, kyllä sieltä löytyy paljon italialaisia, ranskalaisia, saksalaisia tutkimusmatkailijoita, jotka ovat hyvin elävästi kirjoittaneet suomalaisesta saunakulttuurista. Ja ehkä siinä nimenomaan se tapa, jossa on kylmäsokeraavaa osuutta ja kuumasokeraavaa osuutta, niin kiehtoo jollakin tavalla tämmöistä etelä-eurooppalaista ja keski-eurooppalaista tutkimusmatkailijaa, jossa sitten mentiin vähän yli tämmöisen normaalin tietokirjailijan roolin ja liioiteltiin niitä tarinoita aika vahvasti. Ja täällähän oli aika paljon näitä kirjailijoita, tai matkailijoita, jotka esimerkiksi Pohjois-Suomessa kertoivat sikäläisistä saunomisista. Siellä oli muun muassa Victor Hugon rakastajatarkin oli näiden joukossa, joka kirjoitti kiehtovan matkakertomukseen. Mä olen niitä kirjassani koonnut systemaattisestikin. Ja tietysti sellainen mielenkiintoinen asia on, että ajatelkaa tämän päivän yliopiston avajaisten puhetta esimerkiksi, että ottaisivatko rehtorit esimerkiksi saunakulttuurin esille, niin kuin otettiin aikoinaan Turun akatemiassa, kuninkaallisessa akatemiassa, niin kuin esimerkiksi professori Vexionius mainitsee suomalaisista saunomistavoista. Ja tietysti Daniel Juslenius, suomalaisuuden isä, niin kertoo suomalaisesta saunakulttuurista. Sieltä oikeastaan lähtee sitten jo tämä brändäys, siis toisaalta suomalaisuuden kautta ja sitten toisaalta kansainvälisyyden kautta, koska nämä saunakertomukset käännettiin sitten lukuisille eurooppalaisille kielille. Eräskin teos, olikohan niin, että käännettiin 5-6 kielelle ja se levisi sitten koko Eurooppaan. Pakko vielä kaivella yksityiskohtia, että minkä tyylisiä olivat näiden 1600-1700-luvun tutkijoiden ja tutkimusmatkailijoiden luonnehdinnat suomalaisesta saunakulttuurista, että miten siihen aikaan suhtauduttiin, jos me oltiin palautumassa siitä saunan lamakaudesta? No siellä tietysti nämä talviajan saunomiset oli yksi
aihe tietysti, että kun saunottiin, sitten mentiin lumihankkeen kieriskelemään, mentiin jokiin uimaan saunomisen jälkeen. Ja tietysti se yhteissaunominen, että oli miehet ja naiset yhdessä, perheet kokonaisuutena ja niin edelleen, niin ne olivat semmoiset, jotka sitten, jos olisi ilta sanomatta olleet, niin olisivat nousseet varmaan lööppeihin ensimmäisenä. Eli tämä karu tapa saunoa ja sitten toisaalta sitten tämä epäily siitä, että mitä saunassa tapahtuu, kun mies ja nainen ovat sillä samanaikaisesti. Että niin, skandaalimaista, että sinne menee miehet ja rouvat ja nuoret tytöt samaan kuumaan koppiin. Että niin. Tämä ihmetytti tietysti keskieurooppalaista. Aivan, no. Jos sitten siitä 1700-luvulta lähdetään taas vähän eteenpäin, 1800-luvulle, niin tässä kohtaahan suomalainen kansallisaate alkaa pikkuhiljaa heräämään ja pikkuhiljaa myös saunasta alkaa tulla osa suomalaista kansallisidentiteettiä. Miten tämä oikein tapahtui, tämä saunan yhdistäminen suomalaiseen kansallisidentiteettiin näin vahvasti? Koska jos miettii niin kuin suomalaisuutta, niin kyllä on ainakin itselle saunominen on varmaan siellä ihan niin kuin top 3 asioissa, mitkä mä ajattelisin niin kuin suomalaisina asioina. No tässä mainitsin Daniel Juslinuksen, joka tässä Vindicae Pennorum väitöskirjassaan puhuu suomalaisesta saunakulttuurista, jossa siis on tämmöinen sisuun ja lujuuden tematiikka esillä, että mitä suomalaiset kestävät ja niin edelleen. No sitten 1800-luvulla tietysti sen ajan huippukirjailijat, niihin liittyvät saunomiskuvaukset ja tämmöinen ihannoiva tapa suomalaisesta saunomisesta. Joen Lehtonen, Ilmari Kianto, Sakari Pälsi, Juhani Aho, Aleksis Kivi ja sitten Pekka Halonen, maalaustaide. Eli jos luetaan sen ajan saunomiskuvauksia, niin kyllä ne nostavat sen esille tavalla, joka liittyy suomalaisuuteen, että voisi sanoa, että Suomi on sauna, sauna on Suomi. En muista, oliko se nyt Kianto, joka totesi, että saunominen on suomalaisen ilotulitusta tuolla metsien korvessa. Ajatus oli joka tapauksessa tämä samainen. Eli suomalaiset klassikkokirjailijat nostivat suomalaisen saunakulttuurin esille, ja se kohtasi tietysti sen todellisuuden, missä suomalaiset elivät. Aleksis Kiveen verrattomat kuvaukset, saunomiskuvaukset, jossa sauna paloi esimerkiksi kenenkään huomaamatta. Siihen liittyy tuollaisia humoristisia ilmauksia. Ja sitten jos ajatellaan Eino Leinon Helkavirsiä ja siellä tämä saunan pyhyyden esille nostaminen. Ja sitten tietysti tämä pohdiskelu suomalaisen saunan alkuperästä, professori Ahlqvistin ja sitten tämän, oliko se Udmurtin alueen, Wojtekin alueella toiminen lääkäri Puhin keskinäinen kinastelu siitä, mikä on suomalaisen saunan alkuperä, niin tämä nosti myöskin tätä asiaa niin kuin suomalaisuuden näkökulmasta esille. Eli se oli teema, joka oli Suomen kirjallisuudessa esille, maalaustaiteessa esille, ja se oli niin kuin yhdenmukainen sen muun kansallisen romanttisen nousun näkökulmasta esille. Nyt kun päästiin jo tähän suomalaisen saunan alkuperään, niin olisi mielenkiintoista kuulla vähän sun näkökantaa tähän, koska Martti Vuorenjuurihan on kirjassaan Sauna kautta aikojen, joka taitaa olla ehkä kaikista eniten aiheesta siteerattu kirja, niin hän esittää tämmöisen hypoteesin, että suomalainen sauna on niin kuin sekoitus idän ja lännen saunakulttuureja, joka on sitten säilyttänyt niistä molemmista sellaisia tiettyjä osuuksia, mitkä on molemmista myöhempinä aikoina sitten kadonnut. Mikä on sinun näkökantasi tähän? Niin kyllä mulla on hieman samansuuntainen käsitys tietenkin siitä, että sauna on ja saunakulttuuri aika paljon tämmöistä kulttuurilainaa, jossa on jo itse tässä saunomistavassakin
sellaisia aineksia, jotka tulee niin kuin monista kulttuurista. Mehän puhutaan esimerkiksi tämmöisestä roomalaista saunasta, sitten roomalais-irlantilaista saunasta ja niin edelleen, jossa on siis kuiva sauna, sitten on kosteus ja niin edelleen. Eli jo tämä, että meillä on tällainen sekä kuivan että kostean saunan yhdistelmä, sekin on jo tämmöistä tietyllä tavalla omaa leimaista. Ja tietysti tämä saunumisen suhde taas sitten tähän, voisiko sanoa, mytologiseen ja mystiseen puoleen, se on aika tavalla yhtäläistä esimerkiksi laavilaisessa kulttuurissa. Että sieltä löytyy samanlaisia tarinoita saunan haltijoista, saunatontuista. Eli tällainen animistinen käsitys ylipäätänsä, niin se on kulkeutunut vähän samansuuntaisesti myöskin Suomeen. Että kyllä tämä on tällainen monien kulttuurien kombinaatio, tämä suomalainen saunakulttuuri. Mutta siinä on se leimallinen piirre, että se on ollut tämmöistä ajassa kestävää, että siinä ei ollut oikeastaan missään vaiheessa sellaista vaihetta, että se sauna olisi menettänyt merkitystään. Se on ollut merkityksellinen koko sen historian ajan. Ja sitten siihen on vielä liittynyt tämmöinen kehittävyyden näkökulma. Eli suomalainen sauna ei ole jäsähtänyt omaan olemuksensa, vaan se on ollut jatkuvaa kiuvaskehittelyä. Se on jatkuvaa rakenteellista kehittelyä. Eli täällä on saunumiseen liittynyt tämmöinen pysyvyyden periaate. Saunatontut mainittu. Pitäisikö meidän lyhyesti kerrata kuulijoille, että mitä jokaisen saunojen tulisi tietää saunatontusta ja hänen kanssaan asioimisesta? No, saunatonttuhan oli tämmöinen saunaa suojeleva haltija. Ja se jo sanana tulee tietysti tästä tomtte-sanasta, joka tarkoittaa tonttia. Se on sitä paikkaa, missä sauna on. Se oli sen alueen suojelija. Ja siihen piti suhtautua kunnioittavasti ja arvostavasti, ja jotta se ei käyttäytynyt sitten sillä tavoin niin kuin saattoi käyttäytyä niin kuin aikoinaan Aleksis Kiveen kuvauksessa kerrotaan, että siellä sitten liian myöhään saunon, niin löydettiin nyljettynä saunan orrelta, koska saunaa ei ollut varattu sitten saunahaltijalle, eli siksi esimerkiksi piti saunoa päivisin, jotta saunahaltija saattoi sitten saunoa yön aikana. Eli saunahaltija oli sellainen, joka oli samalla tämmöinen saunamoraalin vartija, ja tällaista saunahaltijaa saatettiin käyttää myöskin tämmöisenä pedagogisena keinona lapsille saunasta kerrottaessa, että miten tuli saunassa käyttäytyä, ja tästähän on ajatus myöskin tällaista saunarauhasta, eli saunassa piti toimia tietyllä tavalla. Siellä ei saanut ilakoida eikä huudella eikä päästä sen enempää sanallisen kuin sanattomiakaan viestiä itsestään. No niin, eli vaikka me ollaan suhteellisen viihteellinen podcast, niin tällä kertaa tulee ihan niin kuin täyttä asiaa siitä, että miten kannattaa toimia, ettei joudu sitten nyljettynä saunaorrelle. Kyllä, tontin suojelija ja saunatapojen vartija, saunatonttu, on myös kunnioitettava asiaan kuuluvalla tavalla. No, mutta nyt kun päästiin jo hiukan tämmöiseen, miten sanoisin, hiukan väkivaltaisempaan puoleen, niin voitaisiin keskustella sitten hetki saunan käytöstä Suomen sotien aikaan. Kuitenkin kaikkihan muistaa varmaan ehkä tuntemattomasta sotilaasta kaikkein parhaiten, että korsusaunathan mainitaan sielläkin useampaan otteeseen. Mikä oli saunan rooli Suomen sotien aikaan? No, sillä on tietysti monia merkityksiä. Tietysti tällainen perusasia oli tietenkin, että se oli fyysisesti puhdistava sauna. Mutta kyllä sillä oli myöskin
tällainen henkinen merkitys. Jos ajattelee sodan olosuhteita, mitä siellä tapahtuu, niin saunassa monta kertaa ne tapahtumat, jotka sitten ehkä saattoi mielessään sotilas käsitellä, niin siihen saattoi liittyä tällainen henkinen ja hengellinenkin puoli, joka antoi voimaa jatkoa ajatellen, siis sodan raakuuden ja sitten toisaalta tämmöisen hiljentymisen vastakohtana. Eli sieltä saattoi saada niin kuin tämmöistä olemisen voimaa ja ehkä taistelunkin voimaa, että se saattoi olla kyllä yksi tällainen merkitys, joka saunoilla on. Ja tietysti jos mennään ihan tämmöiseen raadolliseen puoleen, niin saunojahan käytettiin tietysti myöskin syöpäläisten poistamiseen, eli siellä oli niin sanotut täisaunat, joka oli yhtä lailla käytössä sekä täällä itärajan toisella puolella ja niin edelleen, että se oli yhtä lailla tämmöinen toimintakulttuuriin kuuluva asia. Mm-hmm. Hmm. Tuo oli kyllä todella mielenkiintoinen huomio, tuo sauna sodassa sellaisena hengellisen voiman ja jossain määrin niin kuin terapeuttisenkin hiljentymisen paikkana, jota ei ole koskaan itse tullut tuumailtua. Itse mä oon aina ajatellut, että suomalaiset pärjäsivät saunojensa ansiosta talvisodassa juuri siitä syystä, että ne pääsevät lämmittelemään ja ylläpitämään hygieniansa, mikä on taistelukentällä tietysti talvisin etenkin ne kaksi tärkeää asiaa, mutta nyt kun sen sanoit, niin siinä on kyllä oma pointtinsa ehdottomasti, koska kyllähän sauna on sellainen paikka, jossa kun riisuudutaan alasti ja mennään sinne kuumaan koppiin hiljentymään, ja, tai jos siellä jotain keskustellaan, niin yleensä keskustellaan sitten syvällisesti ja rauhassa, niin varmasti ollut voimavara niillekin sotilaille siellä. Niin. Kyllä se varmaan myöskin tämä eräänlaisen tasa-arvoisen ajattelun ja tasa-arvoisuuden kehittymisen paikka, koska siellä oli yhtä lailla upseerit kuin sotilaat yhdessä, ja siellä katosi arvomerkit ja armeijan hierarkiat, että mä uskon, että sekin merkitys saunalle kyllä on ollut. Niin, saunaa mentäessähän riisuudutaan aivan niin kuin kirjaimellisesti ja symbolisesti kaikista vallan statuksista ja symboleista, että korut ja kuteet jätetään sinne naulaan ja siellä ollaan kaikki sitten ihan samalla lauteella. Kyllä vain, kyllä vain. No, tässä ollaan nyt melkein tunti keskusteltu saunan historiasta ja ehkä nyt olisi sitten aika ottaa hetkeksi esille saunan nykypäivä. Heikki Lyytinen, mitä saunakulttuurille kuuluu nykyään Suomessa ja maailmalla? Kyllä meillä tällä hetkellä on eräänlainen saunakuumeen aika maailmalla ja Suomessa. Saunasta on tullut entistä enemmän tällainen hyvinvoinnin lähde ja myöskin tämmöisen sosiaalisen verkostoitumisen paikka. Ja jos ajatellaan, mitä Suomessa on viime aikoina tapahtunut, meillä rakennetaan uusia tämmöisiä laajoja saunakomplekseja. Helsingissä on Löyly, Jyväskylässä Sataman Viilu, Kuopion Saana Kuopiossa ja niin edelleen, jossa vielä viimeksi mainitussa oli jopa savusauna samassa spa-ympäristössä. Eli historia ja nykyaika uima-altaineen ja pore-altaineen on siinä samassa kompleksissa. Eli me eletään tällä hetkellä kansainvälisestikin tällaista saunapuumin ja kylpykulttuurin aikaa. Tuossa maaliskuun alussa julkaistaan yksi kirja, joka käsittelee saunaa nimenomaan sosiaalisesta näkökulmasta ja hyvinvoinnin näkökulmasta. Ja jos aikaisemmin on ollut esillä vahvasti tämmöinen aikoinaan sauna ja pyhyys, niin kyllä tänä päivänä hyvin keskeisesti tämä sauna ja terveys ja hyvinvointi on se asia,
jonka vuoksi saunotaan, ja sitä tukee vahvasti myöskin tuota lääketieteellinen tutkimus. Eli tässä otetaan myöskin tieteestä vauhtia, ja sitten se on mielenkiintoista, että myöskin tuota, tämmöinen hoitavan saudan idea vanhan perinteen pohjalta Suomessa on nousemassa esille. Eli jopa tällaisia vanhoja rituaaleja, joihin liittyy yrttihoitoja, mutahoitoja ynnä muita saunayhteydessä, niin nostetaan esille, vaikka niissä ei vielä välttämättä pohjaa ole niin kuin evidenssinä, että mikä niiden tosiasiallinen merkitys on, mutta hyvinvointia tavoitellaan. Mä en tiedä, onko tämä ihan sun erikoisalaa, mutta mitä saunan fysiologisista hyvinvointia edistävistä vaikutuksista sitten oikeasti tiedetään? Mulle tuli heti mieleen, että kun puhuit tästä, että vaikka on koko elämäni saunassa käynyt, niin enpä kyllä koskaan, mä en ole ihan varma, niin kuin mitä niin kuin oikeasti lääketieteellisiä edistäviä vaikutuksia sillä on. No yksi tämmöinen hyvin keskeinen, onko se nyt anatominen vai fysiologinen fakta, on se, että ihmisessähän on ihoa 2/4 ja se painaa 5-7 kiloa koosta riippuen. Ja se on se pinta, joka ottaa sen lämpösäteilyn vastaan. Ja ihmisellä on noin 4 miljoonaa ihohuokosta, joihin myöskin vaikuttaa erityisesti tietenkin hikoilu siinä sellaisena prosessina. Jos ajatellaan hikoilun merkitystä, se on ihoa puhdistava, se on ihohuokosia puhdistava, ja hikoilu tai hiki sisältää 10 eri ainetta. Siellä on muun muassa lyijyä, kadmiota, kobolttia ja alumiinia. Ja kun hikoiluprosessi jatkaa munuaisten työtä, 2 kanavaa, osa menee virtsan kautta ja osa menee sitten hikirauhasten kautta. Eli sen merkitys on erittäin suuri elimistön puhdistajana ja ihon puhdistajana ja hyvinvoinnin lähteenä tästä näkökulmasta. No sitten toinen järjestelmä, mikä kohtaa lämpösäteilyn, on tietenkin sydän- ja verenkiertoelimistö. Eli saunan 15 minuutin aikana syke nousee tuonne 120-130. Sitä pidetään tämmöisenä keskiraskana liikuntana. Eli se on hyötyliikuntaa sinällään jo, vaikka se ei kuormita. Ja tiedetään, että esimerkiksi sykeen väli rauhoittuu tänä aikana, ja sillä on siis selvä tämmöinen merkitys verenkiertoelimistön kannalta. Jos sä istut taas television äärellä, niin pintaverenkierto toimii suurin piirtein 10-prosenttisesti, saunassa se toimii 70-prosenttisesti. Eli koko iho aktivoituu, siis tämä 4 neliömetriä aktivoituu kokonaisuudessa sinun kehossa. Sillä on erittäin suuri merkitys tämmöisen vitaalisuuden ja elinvoiman antajana. Eli se koskettaa isoja elimistöjärjestelmiä. Ja sitten tiedetään aivojen kannalta ja hermojärjestelmän kannalta, että se erittää tiettyjä hormoneja, serotoniinia ja sitten melatoniinia. Ja melatoniini taas vaikuttaa uneen, eli sillä on tärkeä merkitys unen kannalta. Äskettäin tehtiin Australiassa tutkimus, jossa todettiin, se tehtiin kaikissa kulttuureissa, siihen kuului Suomi myöskin, kylpykulttuureissa, että 80% vastaajista subjektiivisesti totesi, että saunominen vaikuttaa myönteisesti uneen. Ja unen merkitys taas on erittäin suuri, eli 30% tänä päivänä ihmistä kärsii univaikeuksista. Eli se pidetään tämmöisenä aivojen huuhtelujärjestelmänä, joka voi huuhtelee aivot sitten ollakseen sitten taas energinen seuraavana päivänä. Että tässä vain esimerkkejä siis tämän saunan vaikutuksesta isoihin järjestelmiin. Sanoisin, että tulee vielä aika, jolloin lääkäri toteaa reseptissään, että sauno enemmän.
kyllä odotan tätä innolla. Muutenkin ilo kuulla, että elämme tietynlaista saunakulttuurin renesanssia nykyään, niin eiköhän se sieltä tule pikkuhiljaa lääketieteeseenkin palaa se vanha viisaus saunan terveyshyödyistä. Tuli heti, kun kuunteli kaikkia näitä hyviä terveysvaikutuksia, niin alkoi heti tehdä mieli mennä saunaan. No kieltämättä kyllä mullakin. Tuolla olisi Tampereella toi Suomen vanhin yleinen sauna, että pitäisikö käydä vähän portin saunalla vai mikä se on? Rajaportin saunalla on erinomaisesti. Rajaportin saunalla, totta, juu. Joo, kyllä vain. Itse asiassa Rajaportin saunalla oltiin viime kesänä saunomassa Villen kanssa ja siitä tuli tämä koko jakson idea. Joo, siellä oli kyllä aikamoisia saunatietäjiä, jotka mielellään puhuivat saunahistoriasta. Siinä. Mä kävin siellä julistamassa Villekillä saunarauhan julistuksen. Oho! Ei, joo. Mahtavaa. Ukrainan kieli siitä syystä, mikä nyt poliittinen tilanne on, niin myöskin oli mukana niissä. Kyllä. Niin, mehän ollaan meidän, en muista nyt mikä jakson numero on, mutta kuitenkin siinä jaksossa, missä meillä oli tämä Topi, joka on ollut tuolla Ukrainassa taistelemassa, niin hän kertoo, että siellä on Ukrainassakin tällä hetkellä korsuissa on korsusaunat käytössä. Joo, ja myös toinen viittaus meidän menneisiin jaksoihin, niin tämän saamelaisten historiajakson jälkeen, kun hetki jupailtiin asiantuntijavieraan kanssa siitä, että voitaisiin ehkä jatkaa vielä tästä aiheesta puhumista joskus tulevaisuudessa, niin tokaisin, että sauna onkin oiva rauhan tekemisen paikka. Kyllä vain. Joo. Nämä ovat näitä, mutta toi oli kyllä tosi jännä kuunnella suurta litaniaa näistä terveyshyödyistä, että jos sitä nyt miettii, että ensin käy peruskestävyys lenkillä pihalla, jossa reenaa sitä niin lihaksistoa ja sydäntää, niin sitten siihen päälle palauttava sauna on vielä peruskestävyys monelle muulle elimelle, ei kaikkein vähiten sille iholle ja aivoille. Jota liikunnan ja saunan yhdistäminen on vielä toisia vahvistava asia, että se on merkitys myöskin lihakston kasvulle, eli lihaksisto uusiutuu myöskin lämpösäteilyn vaikutuksesta. Näitähän on näitä tämmöisiä, miten sanoisi, vaikuttajaguruja, jotka on nyt tätä nimenomaan saunomisen ja liikunnan yhteisvaikutuksista ruvennut messuamaan viime vuosina, niin näitähän on tullut. Muun muassa Joe Rogan, totta kai tälle podcastina, niin pitää mainita. Maailman suosituin podcastaja, myös yleisesti miesten Oprahana tunnettu amerikkalainen podcastien tekijä. Joo, niin hänhän on suuri saunomisen ja liikunnan niin yhteisterveysvaikutusten tämmöinen sanansaattaja. Sitten toinenhan on tätä The Offsprings -yhtyeen solisti Dexter Holland, joka on vissiin kirjoittanut jotain ihan tieteellistäkin tutkimusta aiheesta, että kuinka tämä vaikuttaa solubiologisella tasolla. Se pitää paikkansa kyllä, että siitä on tutkimusnäyttöä. Se, mikä on mielenkiintoinen tämän savusaunan kohdalla, siitä on vielä aivan ehdottoman varmaa näyttöä, mutta se tiedetään, että tämä niin sanotun negatiivinen ionisaatio tapahtuu nimenomaan savusaunassa, eli negatiiviset ionit vaikuttavat elimistöön toisaalta rentouttavasti ja virkistävästi, ja positiiviset ionit taas rentouttavasti, mutta väsyttävästi. Eli sähkösauna, tai voisi kai puhua sähkökuumiosta, niin on vaikutuksiltaan sitten tässä suhteessa kielteinen, se väsyttää, kun taas savusaunassa sä valpastut ja virkistyt, mutta rentoudut. Eli moniulottoisempi vaikutus on tämmöisellä maan kiven tulen kohtaavalla saunomisella. Ja ilma tietysti, ilman siis täytyy olla hyvä ilma, koska saunassahan, kun ihminen hengittää 25% happea,
se tulee 15% ulos. Ja 5 milliä yhdessä henkäyksessä tulee 5 millilitraa hiilidioksidia. Ja 17% ilma, siis tarkoitan happipitoisuudeltaan, 17% ilma vie jo ihmisiltä tajuun. Eli aika tärkeästä kysymyksestä on silloin kysymys, kun puhutaan saunan raitistamisesta ja ilmanlaadusta. Eli liian pitkäaikainen saunominen huonossa ilmanvaihdossa aiheuttaa kyllä sitten aivan kielteisiä vaikutuksia. Eli saunan ilmanlaatu on erityisen tärkeä terveysvaikutustenkin kannalta. Totta kai. Heikki, miten sitten saunomisen tulevaisuus? Onko näköpiirissä jotain uutta saunomisen saralla? Näetkö jotain kenties trendejä, mitkä saattaisi tässä saunomisen tulevaisuutta Suomessa vaarantaa tai maailmalla? En minä oikeastaan tämmöisiä negatiivisia tekijöitä kyllä havaitse pikempikin. Ajattelisin näin, että jos tutkimustraditio tuottaa näitä terveyttä edistäviä vaikutuksia, niin se kehitys on positiivinen. Ainut on tietysti, kun ajatellaan tätä hiukkasvaatimuksia ja hiukkasstandardeja puulämmitteisten saunien kohdalla, kuten tiedämme, niin puulämmitys tuottaa tätä mustaa nokea, jos ei osata oikealla tavalla lämmittää ja hiukkasten määrä kasvaa ja siihen aletaan kiinnittää niin kuin laajemmin kestävän kehityksen näkökulmasta huomiota, niin se on tietty tämmöinen kielteinen kehityksen suunta. Ja tässä mielessä esimerkiksi Kuopiossa pienhiukkaslaboratoriossa tutkitaan jatkuvasti muun muassa eri puulaatujen ominaisuuksia ja kiukaiden ominaisuuksia, miten päästä semmoiseen tilanteeseen, että hiukkaspäästöt olisivat mahdollisimman vähäisiä. Että tämän näin semmoisena asiana, jossa pitäisi nyt sitten päästä siihen, että lämmitetään ilmastoystävällisesti ja rakennetaan ilmastoystävällisiä kiukaita ja sitten voisiko sanoa näin myöskin, että rakennetaan hyvin toimivia saunoja. Kyllä. Taitavasti rakennetut saunat ja taitavasti lämmitetyt saunat. Että kuivaa puuta, kun polttaa hyvällä hapella, niin eihän sitä silloin isosti nokeakaan synny. Kyllä, ja siinä on oleellista se, että kun puu ei pala, vaan kaasuntuu ja pitää kaasun palaa samassa tahdissa, kun sitä syntyy, niin silloin ei tule hiukkasiakaan. Tai hiukkasia on vähän. Eli savuttomasti savusaunassakin. Joo, aihetta on syytä tutkia ja tulevaisuuden saunan lämmittäjät kouluttaa sitten asianmukaisesti, niin pidetään perinne voimissaan. Joo, tässä me ollaankin jo keritty vähän reilussa tunnissa käymään sauna sieltä esihistoriallisista ajoista ja kivikuopista lähtien aina nykypäivään ja saunan historian varhaisvaiheet, alennuskaudet ja nykytilanteet läpi. Meillä on ollut tapana jokaiselta vieraalta jakson loppupuolella sitten kysyä ihan henkilökohtaisia kuulumisia, että mitä saunatietokirjailijan lähiviikkoihin tai kuukausiin oikein kuuluu? Onko kenties jotain sauna-aiheisia projekteja vielä tiedossa? No parhaillaan olen kirjoittamassa yhden saunanäyttelyn käsikirjoitusta, joka liittyy tähän UNESCO-projektiin, ja siinä mä pohdiskelen eri teemoista saunakysymyksiä. Saunahenki on muun muassa yksi tällainen teema. Saunarauha ja suomalaisen saunan erityispiirteet. Siellä on 5-6 tällaista teemaa, jotka tulee olemaan mukana. Ja sitten saunalehteen ja meidän mökkilehteen on tapana kirjoittaa aina muutamia juttuja vuodessa. Olen tainnut kesänumeroon jo yhden artikkelin lähettää ja sen teema on hermoimpulseista hikipisaroihin. Okei, kuulostaa hyvin mielenkiintoiselta. Joo. Mitenkäs sitten, jos joku kuulija
on tästä intoutuneena, haluaa nyt jostain lukea lisää saunan historiasta, mutta ehkä myös toisaalta sitten siitä, että miten rakentaa itselleen tämmöinen perinteinen sauna. Mistä hänen kannattaisi lähteä katsomaan? No tässä joutuu olemaan tietysti tämmöinen markkinoiva henkilö, koska minä olen kirjoittanut kirjan, jossa on myöskin saunan rakentaminen viimeistä piirtoa myöten ja sitten saunan lämmitys tämänhetkisten oppien mukaisesti ja saunomistavat. Ja tietysti myöskin tämä saunan historia. Ja kyllä tietysti myöskin Lassi A. Liikkasen kirja hyvälöylyisyydestä. Pohdin itsekin sitä hyvälöylyisyyttä omassa kirjassani hyvin perusteellisesti, että mistä hyvät löylyt johtuvat. Ja Hoitava sauna, tämän tyyppinenkin kirja on olemassa. Ja miksei tuo nyt 3. päivä maaliskuuta julkistettava Social Sauna-kirjakin voisi olla tämmöinen avaaja saunan trendeistä. Että näillä vinkkeillä varmaan pärjäilee. Ja mistä tuo sinun kirjan saattaisi sitten joku kiinnostunut löytää? No se on millä nimellä? Se on Terve löyly maailman hikoilu- ja kylpykulttuurista savusaunan saloihin. Yes. En tiedä, näkyykö tämä sinne. Se on tämmöinen no niin. 1,5 kiloa painava kirja. Ja sivuja noin 350. Tässä on myöskin oma sauna loitsu, joka on runollisesti kirjoittaa. Tämä poikkeaa kaikista saunakirjoista siinä, että jos saan sen verran mainita, että tässä kulkee mukana maailmankirjallisuus rinnalla lähtien Mesopotamian kansallisepoksesta ja sitten lainaa tietysti kunkin kulttuurin kohdalla kirjallisuutta. Siellä on venäläisiä klassikoita, suomalaisia klassikoita ja sitten samanaikaisesti kulkee tieto täältä alkusaunasta moderniin saunaan. Okei, vau. Ja sitten saunan lämmityksen olen runomuotoon saattanut, eli Kalevalan mitalle kirjoittanut sitten saunan lämmityksen. Tässä on myöskin musiikkia sillä tavalla, että tässä olen sanoittanut myöskin, tässä on pari laulua, Monosen Satumaan tango melodian on sävelletty savusaunan tango, savusaunan kutsu ja sitten Rakastan sinua elämä, tämä venäläinen kappale, niin siihen tein sitten saunasanat. Eli tämä on aivan siis mahtavaa. Siinä mielessä erilainen kirja, että tästä on tehty saunan ja saunomisen näköinen, että sauna täytyy, jotta saunasta voi puhua, täytyy puhua monikitieteisesti. Ja sitten tässä on myöskin saunasanojen historiat, että mistä tulee löyly, mistä tulee sauna, mistä tulee kiulu ja niiden tämmöinen sanahistoriainen tarkastelu. Se on ehkä sen erilaisin, mitä ei ole missään tehty. Hyvä. Okei, siinä kuulitte. Ei muuta kuin Heikki K. Lyytisen kirjallisuutta hakuun kaikille saunasta kiinnostuneille kuulijoille. Se on verkkomyynnissä kyllä hyvin laajasti. Ja suomalaisessa kirjakaupassa myöskin. Nonne. Mutta yes. Eiköhän me aleta olemaan tältä kertaa sitten paketissa. Tämä oli Sota- ja historiaa-podin suuri sauna-episodi. Kiitos erittäin paljon meidän aivan mahtavalle vieraalle Heikki Lyytiselle ja kiitos paljon teille kaikki kuulijat. Kyllä, käykäähän saunassa. Kiitos.